varmasti joskus tuijottanut yötaivaalle ja tarkkailut pimeydestä erottuvia tähtiä. Yrittänyt tunnistaa valopisteiden joukosta tuttuja tähtikuvioita. Mutta oletko koskaan miettinyt, kuinka esi-isämme vuosituhansia sitten alkoivat nähdä taivaalla tuttuja hahmoja? Kuka keksikään piirtää viivat tähtien väliin? Tarinan kertominen on kuin viivan piirtämistä tähdestä toiseen. Elämän yksittäiset hetket, kokemukset ja tapahtumat saavat hahmonsa, kun liitämme ne osaksi kuviota, osaksi tarinaa. Ihminen on tarinoita kertova eläin, sanotaan. Meitä erottaa muista eläinlajeista halumme, tarpeemme ja kykymme kertoa ja kuunnella tarinoita. Tutustumme tarinoihin jo varhaislapsuudessa, ja vaikka lajityypit vaihtuvat, viehätymme tarinoista yhtä lailla aikuisina. Tiedon ja kokemuksen tarinallistaminen puhuttelee meitä. Ei siis ihme, että tarinat ovat löytäneet tiensä kaikkeen viestintään. Eivät vain fiktioon ja viihteeseen, vaan myös journalismiin, markkinointiin, tiedeviestintään ja organisaatioiden kehittämiseen. Tarinat ovat tulleet jäädäkseen myös ura- ja opinto-ohjaukseen. Me kaikki kerromme tarinoita kaiken aikaa, tiedostimmepa sitä tai emme. Aivotutkija Michael Gazzaniga kutsuu aivojen vasenta lohkoa tulkiksi, jonka tehtävänä on jäsentää muistikuvamme järkeenkäyviksi ja johdonmukaisiksi tarinoiksi. Hänen mukaansa tarinan kerronta on aivojen tapa tehdä toimintaamme ymmärrettäväksi. Tarina rakentaa irrallisten sattumusten välille syy-seuraussuhteita. Se luo järjestystä kokemukseemme, liittää nykyhetken menneisyyteen, mahdollistaa tulevaisuuden ajattelun. Etenkin narratiivisen psykologian edustajat korostavat ihmisille luontaista taipumusta jäsentää omaa elämäänsä ja identiteettiään tarinamuodossa. Heidän mukaansa oman elämän tapahtumien kirjoittaminen kertomukseksi voi olla eheyttävä ja terapeuttinen kokemus. Tähän ajatteluun nojautuu suosiota saavuttanut oma elämäkerrallinen työskentely, joka saa yhden muotonsa digitaalisessa tarinankerronnassa. Oma elämäkerrallista tarinaa työstäessään ihminen on ainutlaatuisella tavalla yhtä aikaa tarinan kertoja, toimija ja kuulija tai katsoja. Tarinat toimivat myös ikkunana toisten ihmisten elämään. Tarinoiden kautta opimme ymmärtämään toisten näkökulmia ja laajennamme omaamme. Samaistumme ja koemme empatiaa. Tiiviissä työpajassa kerrotut ja jaetut tarinat luovat nopeasti yhteyden toisilleen entuudestaan tuntemattomienkin ihmisten välille. Niin yksilön elämässä kuin organisaation tasolla tarina voi olla muutosvoima. Muokkaamalla sisäisen tarinamme suuntaa mieleiseksi, voimme päästä askeleen lähemmäksi sitä todellisuutta, jota haluamme elää.